No niin, eli nyt katsotaan vähän tota yleismittarin toimintaa. Tässä on nyt esimerkkinä tämmöinen ihan Fluken perus yleismittari. Ja katsotaan vähän, mitä milläkin mitataan. Tässä mitataan vaihtovirtaa, siis jännitettä. Ja tuolla sitten aina merkki se, että se on AC:llä. Tuossa on tasajännite. Tasajännite millivolttialueella. Vastusarvo. Sitten piippari. Eli nyt se piippaa, jos se on lähellä oikosulkua. Kätevä siinä, että mitataan, että onko johtimet kunnossa vaikka. Sitten on virranmittaus. Milliampeerialueella ja amperialueella. Sitten kun tässä painetaan tuota keltaista funktionäppäintä, niin tulee nämä toiset. Nämä keltaiset merkinnät, eli täällä vaihtuu tasavirran mittaamiseen nämä mittaukset. Tuolla mitataan diodin kynnysjännitettä, tuolla kondensaattorin kapasitanssia ja täällä sitten jännitteiden taajuutta. Ja nyt jos otetaan tästä vaikka ihan aikana mitataan jännitettä. Eli tässä on tämmöinen 1,5 voltin patteri, joka näyttää juurikin sitä 1,5 volttia. Noin. Tai tässä on tämmöinen litium-akku, joka on kuollut. Eli tämän pitäisi näyttää 3,6 tai 3,7 volttia. Sitten jos halutaan mitata vastusta. Tässä on tämä tämmöinen aksiaalivastus. Näyttää 10 megaa tuota vastusarvoksi. Sitten kun vastuksia mittaa, niin ei kannata ikinä tehdä näin, koska nyt mä oon osana tätä piiriä, jolloin vastusarvo näyttää ihan jotain muuta kuin pitäisi. Tämä arvo, mitä isompi vastus, niin se enemmän ihminen siihen vaikuttaa. Eli jos on pieni vastus, niin sille ei ole niin suurta merkitystä, mutta yhtä kaikki ikinä ei kannata tuolla tavalla mitata. Jos otetaan sitten tuosta tuo kapasitanssimittaus. Tässä on tällainen elektrolyyttikondensaattori. Laitetaan se samalla tavalla tuohon pöytäpinnalle ja mitataan 101 mikrofaradia. Ja tässä toi. Osaakohan se tarkentaa? Noin. Se näyttää 100 mikrofaradia. Eli aikaista lailla oikein näyttää. Sitten jos tuosta mitataan, otetaan tuo diodipuoli. Eli plussa laitetaan tänne mustalle puolelle ja sitten tämä miinus tänne, missä on toi vaalea viiva. Niin se näyttää sen diodin kynnysjännitteen. Eli 0,6 volttia suurin piirtein, niin kuin tällaisessa kuuluu ollakin. Sitten jos laitetaan toisinpäin, niin se näyttää OL. Silloin kun diodi on ehjä. Mitäs me sitten halutaan mitata? Niin, sitten voisikin katsoa tuon. Nimittäin jännitteen mittauksessa on tärkeää, että se on oikealla alueella. Eli jos AC:tä mittaa DC-alueella, niin se näyttää aina nollaa, joka voi sitten olla, jos semmoisen virheen tekee ja luulee, ettei siellä olekaan jännitettä, niin se on vähän vaarallista. Eli tässä on nyt tämmöinen
9 voltin poweri, jossa siis toi lähtöenergiakin on AC, eli se on AC-AC-adaptori, 230 volttia sisään ja 9 volttia tulee ulos AC:tä. Laitetaan se seinään kiinni ja mitataan jännite. Eli tästä kun AC-alueella mittaa, eli oikealla alueella, niin se näyttää 10,8 volttia. Sitten jos mittaakin vahingossa DC-alueella, niin näyttää nollaa. Eli tässä kannattaa olla oikeasti aika lailla tarkkana, ettei... Oho. Otetaanpas niin, että siitä näkyykin jotain. Eli nyt AC-alueella 10,8 ja DC-alueella 0. Eli varsinkin jos näitä verkkojännitteitä mittaa, niin pitää olla tarkkana, että se alue on oikein, ettei käy hassusti. Sitten virta mitataan tietenkin sillä tavalla, että tämä laite, eli mittari tulee osaksi virtapiiriä. Ja silloin se pitää kytkeä näihin tässä merkittyihin paikkoihin, eli tuohon jos mitataan isoa virtaa ja tuohon jos mitataan milliampeerialueella. Laitetaan tuohon nyt tuommoinen hyvin yksinkertainen virtapiiri, eli pistetään tänne powerista vaan virrat tänne mittarille. Ja sitten katsotaan mitä se näyttää. Tässä mittarissa on nyt toi milliampereen alueelta palannut sulake, mikä on näissä kouluvehkeissä aika yleistä. Ja nyt sitten kun me mitataan DC-virtaa, niin painetaan tuosta vielä DC päälle. Ja nyt otetaan tuolta noin. Mittari näyttää, että 140 milliampeeria menee virtaa. Ja ihan samaa näyttää sitten täällä tämä poweri. Mutta tosiaan niin virran mittaus pitää tehdä aina niin, että kytkeydytään osaksi sitä virtapiiriä. Eli virtapiiri täytyy katkaista ja laittaa mittarin väliin. Ja sillä tavalla mitata virta. Mutta joo, tässä vähän alkeita siitä, miten yleismittarilla mitataan. Näillä pääsee varmaan ainakin alkuun.